Joo, tuossa hetki sitten ovikello soi ja mä ihmettelin, että mitä sieltä tuli, niin mä sain tämmösen rasian. Sitten katsotaan, mitä siinä on. Se on foliossa. Sitten jos sitä avataan folioon, niin katsotaan, mitä sieltä löytyy. Kiitos tästä lahjoittaneille, kuka tämänkin on lahjoittanut. Nyt open. Tuoksuu tosi hyvin. Mitäs täällä on? Eli täällä on... Täällä on chickenia. Eli kanaa. Joo. Joo, ruvetaan tästä maistelemaan ja näissä on hyvin kastiketta. Näissä hot wingseissä ja näissä kanoissa ja täällä on eri kastikkeita. Kahta eri kastiketta. Kaksi erilaista kastiketta ja... Joo, hyvin on kastikkeita tässä, niin ruvetaan tämmöstä maistelemaan sitten, minkälaista, miten maistuu, kun saadaan nää tästä... Kun saadaan kastikkeet auki, niin päästään sitten maistelemaan. Maisteleen sitten. Tässä on tällaista valkokastiketta. Ja sitten täällä. Täällä on tällaista toisenlaista kastiketta. Tämmöistä kastiketta. Eli siitä sitten maistetaan tällaista vinksiä. Eli kaadetaan sitä tohon ja maistetaan tällaista sitten. Erittäin tulista maustetta on tämä. Mitäs tää toinen kastike? Molemmat on tulisia kastikkeita. Hyvältä. Hyvää on. On tosi maukasta. Oh. Eli. Mitä mä annaisin arvosanat? 5/5 ehdottomasti. On kyllä hyvää. 5/5. Kiitos meidän lahjoittaneille tällaisestakin hot wingseistä ja näistä kastikkeista. Näihin kuviin. Ja mitä mä sanon tällä... No hot wingsit on ihan hyviä, että niille mä annan sen... Kyllä niille annetaan 5/5. Ja kastikettakin on täällä hyvin täällä... Pohjallakin on kastiketta näihin hot wingseihin. Joo. Näihin 5/5. Ja mä rupeen herkuttelemaan täällä ja... Tästä se... Lauantai-ilta jatkuu sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.